Tänään testataan tämmöistä DPM Systemsin jousisarjaa meikäläisen tohon kanikkiin. Ja kun mä ostin tämän vuosia sitten, niin musta tuntuu, että tää ase on ehkä suunniteltu sillä tavalla, että tällä ammutaan niinku itse ladattuja paukkuja tai jotain kisapaukkuja. Tässä on aika löysä tää rekyylijousi. Ehkä se on löystynyt enemmän vielä vuosien saatossa, mutta joka tapauksessa niin mä oon tykännyt niinku kisoissa ampua 10 grammasta kekoa mun Glockilla. Ja sitten kun mä oon ladannut itse, niin mä oon koittanut tehdä mahdollisimman samanlaisia kuin se 10 grammanen keko. Ja mä oon mun mielestä päässyt aika lähelle. Ja mä oon tykännyt ampua siis näitä ja näitä itse ladattuja paukkuja tällä. Mutta sitten kun reenaa, niin mä oon sit aina ostanut halvinta 9, mitä löytyy. Ja mun mielestä se fiilis, kun sillä ampuu, niin se on vähän erilainen. Siinä on vähän enemmän, niinku, se ase tuntuu vähän erilaiselta ampua kaupan halvinta 9 kuin noita mun itse ladattuja. Ja silloin aina niinku mietti, että vitsi, että kun sais hommattua jonkun rekyylijouseen ehkä vähän jäykemmän, että niistä sais niinku vähän samanlaisen fiiliksen, koska ei me kivääripuolellakaan millään pitkän matkan paukuilla ammuta niinku lähirastireenejä. Että niinku, ei se reeni nyt tavallaan hukkaan mene, mutta se olisi aina niinku optimaalista, että se laite tuntuisi lähes samalta kuin sitten siellä niissä kisoissa. Ja vuosia sitten, niin kun niitä katteli, niin ei niin kuin tavallaan ollut. Mä en nyt jaksanut mistään Jenkeistä alkaa tilaan tai Euroopasta, mutta nyt oli tullut AV:lle hyllyyn tämmönen DPM Systemsin jousisarja. Ja nyt kun tässä tavallaan aloitellaan uudelleen niin kuin ampumista oikein kunnolla, tavallaan niin kuin ammutaan enemmän, niin tuli vaan mieleen se, että vitsi, että löytyisiköhän nyt jotain ratkaisua tähän, että saataisiin niin kuin näistä kaupan halvimmista pulkkipaukuista niin sen 10 kekon tai noiden mun itse lataamien panosten kanssa samanlaisen, niin kuin saman tuntuisia. Ja tässä jousisarjassahan tulee mukana 4 jousta ja sen lisäksi se on tavallaan niin kuin progressiivinen jousi tai tämä systeemi. Et siinä vaiheessa kun tämä isompi jousi menee pohjaan, mä en nyt viitti painaa sitä tästä ettei se taitu, mutta sitten kun tämä menee tavallaan tämä isompi jousi menee pohjaan, niin sen jälkeen tämä pienempi jousi niin alkaa ottaa sitä kuormaa, jolloin siinä on periaatteessa niin kuin 2 jousta pelissä sitten siellä ihan lopussa, ennen kuin se luisti tavallaan pohjaa. Niin voitaisiin nyt vähän niin kuin testata, että millainen toi on, ammutaan tuolla aseella, tällä vakiojousella, mikä siis näyttää tältä. Ammutaan tällä, vaikka pulkkipaukkua, muutamat laukaukset, sitten itse ladattua, fiilistellään vähän sitä eroa. Sitten testataan vaikka tuolla kevyemmällä jousella ja sitten lopuksi tuolla jäykimmillä jousilla. Ja mä en itse asiassa tiedä mitä eroa näillä on, että tätä kevyempää joustakin, niitä tuli niinku 2 pituudessa ja sama tuossa jäykemmässä jousessa, että sitä tuli niinku 2 eri pituudessa. Se on pikkusen pidempi tuo toinen, mutta mennään tällä pisemmällä jousella nyt niinku molemmissa seteissä, eli testataan yhteensä nyt 3 konstruktioa sitten tässä aseessa ja fiilistellään vähän niitä eroja. Mutta nyt meillä on vakiojousi kiinni, laitetaan vaikka 5 lippaa, se ammutaan 5 tohon tauluun, ammutaan noita mun itse lataamia 5 tohon tauluun. Sitten vaihdetaan toi kevyempi jousi, tää DPM-setti tohon noin ja ammutaan silläkin sama setti ja fiilistellään eroa. Let's go. Eli nythän meillä on täällä tää vakiojousi kiinni täällä koneessa. Ja ammutaan nyt, mulla on 2 lipasta, niin ammutaan tuon toiseen tauluun 5 vaikka tätä kekoa ja sitten tuohon toiseen niin 5 noita mun kisapaukkuja, millä mä oon tykännyt ampua, eli mikä on lähellä sitä 10 kekoa. Okei.
Joo. Ja nyt on sitten koneessa sitä itse lataamaan, joka pitäisi olla mun fiilisten mukaan ja ainakin noiden mittausten mukaan, mitä on mittaillut, niin se on tosi lähellä sitä 10 kekoa. Kyllä se vähän semmonen pehmeämpi on ampua. Eli no, ehkä tuossa itse ladatussa niin onhan sitä vähän helpompi kontrolloida, mutta ei ne ole kuitenkaan semmosia asioita, mitä ei niinku harjoittelemalla voisi parantaa. Mutta tässä kun hivistellään kaikkea, niin tämmöistä se sitten on. Eli nyt otetaan tää vakiojousi pois. Ja täällä tulee mukana tämmönen holkki. Ja siihen perään sitten työnnetään tää jousi. Ja mun mielestä parasta on tehdä se tällainen niinku luisti väärinpäin ja sitten tukea sormilla tätä jousta. Et se ei pääse niinku muljahtaan tuolta. Pitää sitä oikeasti kiinni, ettei se sit muljaha. Tää on vähän himassa kanssa sama, että niinku oikeaan reikään pitäisi saada niinku, muuten tulee sanomista, että akselit vääntyy. Noin. Noniin, nyt se on siellä. Eli tässä se on nyt niinku se konstruktio. Tossahan me nähdään kun toi iso jousi menee pohjaan, niin sen jälkeen toi pieni jousi sitten alkaa ottaa sitä kuormaa vastaan. Mut tässä ei nyt tajakaan olla itse asiassa 2 jousta samaan aikaan pelissä. En tiedä. Vai alkaako toi sitten toimimaan, kun tää on pohjassa? Tämähän pitää pohjata ekaa varmaan. En mä tiedä. Kun ei sinne näekään tietenkään mitenkään. Jos ammutaan tätä kaupan kekoon, niin tohon vasempaan ja aina tohon ammutaan sitä itse ladattua, niin sitten me pysytään jotenkin kartalla tässä hommassa. Tää menee. Se meni kyllä ihan pitkin taulu. Joo. Vähän tuli trigger freeze siinä, mutta selvästikin mun ripuliranteilla niin on parempi ampua löysempää latausta pikkusen. Mutta tossa mä en kyllä ihan hirveästi huomannut mitään eroa siihen vakiojouseen. Ehkä niinku pieni, mutta ei nyt kyllä tolla testillä ainakaan mitään hirveän massiivista. Tää on niin pieni testikin, että kyllähän näitä pitäisi fiilistellä niinku oikein kunnolla sitten tulevaisuudessa. Nyt vaihdetaan sitten, katsotaan, että toimiiko tää ase edes sitten tällä jäykimmällä jousella. Ai vittu muuten. Mä vähän varoteltiin, että älä nyt sitten ainakaan sekoita näitä, kun eihän näitä tunnista mitenkään. Hyvin vaikea sanoa kumpi, niin kun, nyt kun nämä meni sekaisin. Tää on se jäyki, toi on löysi, mutta kumpi näistä on kumpi? Kyllä tän tuntee kyllä sormeenkin, että tää on se jäykkä. Pidetään tää täällä pussissa. Joo, ja älkää, pitäkää jotkut pussit näille, missä nämä aina on sitten, niin se olisi mukava, jos ne olisi jotenkin värikoodattu, mutta se ei ole onnistunut. Ja tää jäykempi jousi, niin tää voi olla nyt sitten taas vähän hankalampi painaa tonne. Se sinne menee. Toi oikeesti ainakin tuntui tuossa jäykemmältä ampua. Pitäisikö me paikata ainakin toi vasen taulu, kun siellä nyt on ihan miten sattuu noita. Tämähän on hyvä tässä, kun aloitellaan, niin tämmöisillä ripuliranteilla niin testata, että onko näistä niinku rekyylijousista, niin mikä näillä on se vaikutus sitten oikeesti. Ei ainakaan taidoilla voi hirveästi paikata sitä ampumista. Okei, eli taas mennään. Joo.
No tää jäykempi jousi oli ainakin tällä tehaspaukulla, niin tää oli niinku todella lähellä ton tuntusta, että näitä niinku, mitä mä oon ite ladannut. Joo, tossa oli kyllä oikeesti ero, jos vertaa siihen vakiojouseen. Mut sitten, että toimiiko tää näillä mun ite ladatuilla, niin ei. No ne tippuu tuohon ihan viereen. Ei ne niinku hirveä pitkälle lennä. Et ei nyt välttämättä tällä jäykimmällä jousilla ehkä kannata mitään noita ite ladattuja ampua, mutta niinku tää oli kyllä hyvän tuntunen tää. Minun mielestäni varsinkin tää jäykempi jousi tässä mun Rival kanikissani kanikissani tää on ehkä nyt se, millä mä aion niinku jatkaa reenaamista ja testaamista. Voitais vielä yksi semmonen testi tehdä, että vedetään lipas ihan täyteen. Ammutaan nyt semmonen pikku sarja niin täydellä lippaalla, että toimiiko se sillä. Yleensä niin jos jotain ongelmia tulee, niin ne tulee täydellä lippaalla, kun se vähän kuitenkin saattaa ahistaa sitä. Niin kuin tostakin näki, niin se luisti vähän, se liikku jäykemmin. Meneeköhän nyt pyssy jumiin? Ei enää sormi toimi niin nopeeta kuin ennen, mutta kyllä se ainakin pelaa. Joo. Alfa. Ei se mitään. Testit jatkuu. Mä nyt otan tää reenikäyttöön ja mä ilmoittelen, jos se ei toimikaan. Ohi saatana.